Joo, terve. Tässä noista rullista on pikkisen liian leveä tämä. Yrittää tuon haritukseen, niin pitää sitä pari milliä ottaa pois ja jos vähän vielä 15 mennään vähän leveämmälle terälle tein nämä rullat, niin pölyvä on siihen ja ottanut ja rautasiruun. Jos tuosta puottais pikkusen pois tuolla, tuonne minä sorvasin tuon uraan. Uraan saisi olla leveämpi tämä. Jos vähän sitten viistoksi tekisi tuon vielä, ettei haritus siihen. Ei se kyllä oikein yllä nytkään, mutta on se pikkusen. Pikkusen niin pitää panna sorviin tuo ja vähän pyyhkästä. Joo. No niin. Katsotaanpas miten lähellä se on. Kyllä se on tarpeeksi lähellä. Nyt jos ottaa puolet tuonne uraan nähden, niin se silloin mikään noppeilla se on. Tänään näkyy, että on heitä
Oho, en huomannut tätä. Näin, miksi se lähti pyörimään? Se oli jotenkin niin jumis. Se on jotenkin niin jumissa nyt. Kyllä se katkas. Katkas on se ihan tuonne ylös. Ottaa joten nyt tuo. Tuosta vähän viistoksi ottaa. Niin se ottaa sitten ei tuota, ota siihen harituksi. Oho. Se nyt. Nyt tuo tuloinen hyvin. Tässä kun toiset leuvattiin sitä pyörittää sitten vikaa suuntaan.
tuollaiset neuvot on aina niistä, että kun pitää toiselle päin pyörittää kiristää. Siinä on. Kyllä se on nyt siinä riittävällä.
Niin. Se aina unehtuu tuon kompressori pialle, niin se yön aina jyryy myös. Vähitellen vuottaa pikkusen tuo. Tuo niin se sitten. Miltä ne nämä näyttää tähän. Minnekä se meni? Onko mulla semmosia pihtiä, joilla saisi puristettua sitä. Tuohan on joskus aikaisemmin nyt tällä näillä pihtilöillä laitettu. No niin. Siihen se käy. No niin. Nää yhdestä terästä tein semmosen, jolla sain sorvattua tuonne nuo uraat. Milkelillä vaan tein sen sopivaksi. No niin. Joutui kahteen kertaan tilloamaan näitä renkaita. Tuo jäi vähän ohuenlaiseksi, mutta kyllä se siinä. Nyt se saattaa käydä tuossa. Epähuomiossa tilaisin tämmöisen sarjan näitä lukkorenkkaita ja Virtasen kaupasta, kun tilasin sieltä muutakin, niin eihän siinä ollut just niin iso kuin tarvitti. Niin piti IKH:lta tilata sitten vielä kirjeessä tuli tämmöisiä
ei ollut Joensuun IKH:lla näitä, just tämä koko puuttu, niin piti tilata tuota. Selvä, nyt sitä pitää noilla kokkeilla sitten sitä teräohjausta. En tiedä onnistuuko se sitten. Olisi voinut tuota vähän viistomaksi vielä. Mutta kyllä tässä nyt on reilusti sitä 35 viitosen tota. Nyt jää pitää aika lailla tänne etäs kuitenkin. Siinä pitää kokkella, pitää ruveta nyt tekemään tota noita teräohjaimen osia. Ne on jo aika helppoja sitten tehdä. Joo. Kiitoksia vaan.